mennään saman tien itse asiaan, niin nyt kun paljon puhutaan tietysti myymisestä, niin ne teistä, jotka kaikki todennäköisesti, jotka on pitempään ollut ostamiseen ja myymiseen ja ylipäänsä kaupan tekemisen kanssa tekemisissä, niin on aina kuullut korostettavan sitä, että myyjän pitää olla aktiivinen. Just näin. Meiltäkin usein kysytään vielä tänä päivänä, että no mikä siinä myymisessä nyt on niin kovin muuttunut? Että jos nyt niin kuin mekin myynninvalmennusyrityksenä, niin päivittäin olla näiden asioiden kanssa tekemisissä. Että mikä, mikä on nyt sit sellainen iso asia, että mikä meidän pitää meidän myynnissä huomioida. Tietyt myynnin lainalaisuudet varmaan pitää itse asiassa edelleenkin paikkansa. Totta kai pitää olla aktiivinen myyjä, edelleenkin. Ehkä enemmän kuin koskaan. Mutta se mikä on oikeasti muuttunut, on se ostokäyttäytyminen. Siis asiakkaan asiakaskäyttäytyminen siellä taustalla. Ja siihen meidän kaikkien pitää reagoida, jotka pidämme itseämme asiantuntevina ja itseään kunnioittavina myyjinä. Se on se asia. Tuossa taustalla näkyy Prospect Ain tekemä tutkimus kylmäsoittamisesta, eli tästä perinteisestä oikein hyvästä cold callingista, mitä kaikki myyjät on perinteisesti aina rakastanut. Niin nyt kyllä pikkuhiljaa alkaa olla se aika, että ihan puhtaan kylmäsoittamisen aika alkaa olla kyllä mennyt jo ohi. Et jos nyt esimerkiksi mä teen sata puhelua, eli puhun nyt nimenomaan kylmäsoittamisesta, huomatkaa painotus. Niitä tutkimuksen mukaan kolme prosenttia niistä soitoista johtaa kauppaa välittömästi. Sen lisäksi 7 prosenttia tavoitetuista osoittaa jonkinlaista kiinnostusta. Eli yksi kymmenestä on niin sanotusti potentiaalinen. Ja loput on enemmän tai vähemmän ihan, niin kuin voisiko sanoa, jopa ajan hukkaa. Tämä ei tarkoita sitä, eikä tätä pidä kuulla väärin, että edelleen pitäisi siis soittaa ja olla aktiivinen. Mutta se siis todellakin sen perinteinen niin kuin kylmä soittaminen alkaa olla kyllä niin kuin, no jos ei se ole kokonaan nyt kuollut vielä, niin tuolta kyllä sitä kannattaa hyvin tarkasti harkita tänä päivänä. Ainakin, että kuka sitä tekee. Ja, ja tuota, tällä evästyksellä me ollaan tultu siihen tulokseen itse monessa yhteydessä. Että tämmöinen perinteinen asiakasluokittelu ja segmentointi, mitä on iät ja ajat harrastettu, on laitettu asiakkaita milloin milläkin perusteella erilaisiin luokkiin ja sitten ehkä tarjottu palvelua erilaisilla tavoilla riippuen siitä, että miten, miten arvokas se asiakas meille on tunnistettu olevaan. Niin nyt tämäkin alkaa olemaan jo vähän vanhanaikainen ajattelutapa. Että just kun se on vähitellen saatu monessa kohdassa jonkinlaiseen malliin, niin sitten me tullaankin jo huutamaan, että nyt on aika niinku siirtyä tästäkin askelle eteenpäin. Tämän Et päivän juttu on asiakkaan profilointi. Eli meidän pitää yhä tarkemmin päästä kiinni siihen asiakkaan profiiliin, ostokäyttäytymiseen ja siihen tapaan, että kuinka hän haluaa meidän kanssa asioida. Ja silloin se ei voi olla vain niin, että me yrityksenä, me ollaan ikään kuin päätetty, että meidän prosessit on tämän näköiset, asiakas taipuu siihen, jos se haluaa meidän kanssa asioida. Mutta kun asiakkaat on ottanut vallan, ei ne suostu siihen, nehän ei enää niin kuin, mene meidän pillin mukaan. Vaan mekin kaikki täällä salissa, kun me ollaan itse asiakkaina, mehän asioidaan just siinä kanavassa, just silloin kun meitä huvittaa ja just silloin kun se asia on meille ajankohtainen. Ja jos se kyseinen myyjäyritys ei pysty siihen vastaamaan, niin sitten mulla on todennäköisesti sille joku vaihtoehto. Ja se vaihtoehto, ne, jotka siis menestyy. Ne on niitä firmoja, ne on niitä toimijoita, jotka kykenevät tähän profilointiin, jotka pystyvät tunnistamaan sen asiakkaansa erilaisissa ympäristöissä ja iskee nimenomaan oikea-aikaisesti sitten kiinni ja vieläpä niin kuin oikeissa kanavissa. Asiakasluokitus ja segmentointi ei ole siis sinällänsä väärin mutta se on usein hyvin sellaista niin kankeeta ja jotenkin niin se on jämähtänyt, koska se on niin kuin palveluntarjoaja lähtökohdista. Mutta profiloinnilla me päästään siihen asiakkaan maailmaan kiinni paremmin. Ja siihen on yhä enemmän tietysti sitten apuvälineitä ja tekniikkaa ja erilaisia tapoja, miten se tehdään käytännössä. Ja siihen jokaisen itseään kunnioittava yrityksen ja miksei myös myyjän samalla pitäisi olla niin valmis panostamaan ja olla kiinnostunut kyseisestä asiasta. No nyt, mikä nyt sitten niinku ratkaisee viime kädessä sen niinku onnistumisen? Nythän tämä tilanne, jos mä sanon sitä, että kun tämä iso muutos, mikä täällä taustalla tapahtuu, eli siis asiakkaat on nyt ottanut sen vallan. Se on ihan ensimmäinen kerta kaupankäynnin historiassa, kun nyt ollaan tultu siihen tilanteeseen. Jotkut toimialat on jo mennyt pitkälle siitä vielä jo eteenpäinkin niin, että se alkaa ole, muistuttaa tietynlaista ostoanarkiaa jo. Että ei sitä enää tosissaan niin kuin myyjäyritys sanele. Niin nyt sitten, tässä taustalla on nimittäin sellainen asia, että mehän tiedetään, että asiakkaina, jälleen kerran myös me kaikki täällä salissa itse kun me olemme, mehän tehdään sitä suunnittelua ja sitä tavallaan tsekkaustyötä, kun meitä joku asia alkaa kiinnostamaan. Me aletaan ehkä riippuen, miten niin kuin kiireellinen se kyseinen asia on, tai miten niin kuin iso tarve just sillä sekunnilla sille kyseiselle hankinnalle on, mutta me aletaan tekemään tätä ikään kuin omaa selvitystyötämme, tietenkin, niin kuin on tehty aikaisemminkin. Me soitellaan kavereille, me kysytään, tänä päivänä mennään tietysti sinne sosiaalisen median maailmaan, on miljoona erilaista keskustelupalstaa, kun sinne laittaa jonkun aiheen, niin sä saat välittömästi niin kuin, uh, hyvä keskustelu aikaiseksi. Eli meillä on jo hyvin pitkälle olemassa oleva näkemys asiakkaina siitä, että mitä me ollaan nyt hankkimassa, mikä voisi olla mulle se oikea vaihtoehto, ennen kuin kyseinen myyjäyritys välttämättä tietää asiasta yhtään mitään. Ja se on tuolla takana näkyvässä kuvassa tuo, tuon, tuon prosessin alkupäässä näkyvä esikarsintasana. Eli asiakas tekee sitä omaa esikarsintaansa jo hyvissä hyvissä ajoin, ennen kuin siis myyjäyritykset välttämättä pääsee siitä edes hajulle. Ne pääsee, jotka on panostanut siihen asiakkaan profilointiin ja jotka pystyy ikään kuin pääsemään kiinni siihen asiakkaan ostopolkuun aikaisessa vaiheessa. Ja tämä on tietenkin merkityksellistä monessakin kohtaa, Jotenkin tutkimusten mukaan puhutaan siitä, että asiakas keskimäärin käyttää tähän enemmän tai vähemmän passiiviseen selvittelyynsä 14 tuntia aikaa. Se tietenkin on hyvin viitteellinen aika, koska se on vähän eri asia, että jos mä oon rakentamassa taloa tai jos mä oon ostamassa televisiota itselle, niin se voi tietysti vähän vaihdella. Mutta joka tapauksessa käyttää siihen aikaa. Ja se valmistautumis- ja se esikarsinta-aika voi tietenkin jakaantua sitten vielä pitkälle ajanjaksolle. Mutta näin ollen ne firmat, jotka eivät siinä vaiheessa pysty olemaan läsnä niissä ympäristöissä, missä mä asiakkaana tätä esikarsintaani teen, niin saattaa olla, että ne on ulkona ennen kuin ne on edes päässyt kisaan mukaan. No nyt sitten, se vastaus tavallaan nyt siihen, että millä tähän nyt sitten vastataan, se on ehkä se, mikä nyt niin kuin kiinnostaa kaikkia tässä eniten myös tällä puolella salia, niin juttu liittyy siihen, että tuossa samassa kuvassa tuon esikarsinan jälkeen puhutaan tuosta ennakkovalmistautumisesta ja vuoropuhelusta. Niin Nyt tässä tulee ehkä tämän hetken suurin, voiko sanoa konsulttikielellä haaste, mikä tulee niin kuin myyjäorganisaatioihin versus asiakkaan ostotapaan. Mulla hämmästyttää välillä, kun mä olen lähes päivittäin tosissaan tekemisissä eri toimialoilta olevien myyjien kanssa, jotka on oikeasti myös huipputekijöitä monet. Niin edelleen, kuulkaa, mennään niihin asiakastapaamisiin huonosti valmistautuneina. Vähän niin kuin silleen vanhaan aikaan, kun reppuun puroitiin, tiedätte, jotka olette ollut pitkään mukana. Silloin painettiin tuossa kovaa duuni, mennään asiakastapaamiseen ja mennään siinä ovenkahva alas ja samalla tehdään sotasuunnitelma ja sitten mennään ja katsotaan kuka on kuka ja tullaan kaupan kanssa ulos. Kutka, ketkä on tehnyt tätä duunia? Käsi ylös nyt. Yes! Onhan täällä monta. Siellä on oikein innokkaana täällä ollaan. Onko kaikki hyvin? Niin Loistavaa. Se oli hienoa aikaa oikeasti. Nykyään kaikki systeemit. Niin. No joo. Mutta siis niin tämä ajatus, mikä, millä tähän pystyy vastaan, mikä oikeasti huolettaa, niin sehän on se, että jotta me voidaan kutsua sitä tapaamista, sitä kohtaamista, joka edelleen voi olla siis face to face lisäksi vaikka puhelimessa esimerkiksi, tai vaikka verkon ylity, jos, jos, jos sellaista teknologiaa on hyödynnettävissä siinä hetkessä. Mutta jotta se on laadukas, niin kyllähän se pitää olla hyvin valmistautunut. Ja nyt se, edelleen se, nyt ei enää edes riitä, huomatkaa, se on tietenkin jo siis oikeasti vanhaa aikaa, että myyjä menee valmistautumatta. Se ei oikeasti voi enää olla mahdollista. Mutta se, että vaikka myyjä olisi hyvin valmistautunut omasta puolestaan, sinänsä tehnyt siis kotiläksynsä oikein, eikö niin? On ajoissa ja muuta ja tekee niin kuin ja menee. Mutta se, että onko asiakas sitoutettu siihen samaan prosessiin. Ja se on tuo vuoropuhelu. Eli nyt pitää tehdä ero hyvän ennakkovalmistautumisen ja sen, että miten myös asiakas saadaan valmistautumaan näiden kahden asian välillä. Eli jos se on jo niin kuin kuollutta maailmaa, että myyjä ei ole valmistautunut, niin sekin alkaa olla jo kohta niin kuin riittämätöntä, että myyjä on hyvin valmistautunut, jos asiakas ei ole valmistautunut. No, olettehan tähän mukana, mitä yritän sanoa. Joten tämä tarkoittaa sitä, että mun pitää myyjänä ottaa se asiakas mukaan siihen niin sanottuun vuoropuheluun jo hyvissä ajoin, ennen kuin. Tuota Öö, ennen kuin mä olen edes menossa tapaamaan asiakasta. Me jopa rehvakkaasti sanotaan tänä päivänä niin, ja meillä on jonkinnäköistä niin kuin tutkimusnäyttöä tai omaa kokemusta asiantiimoilta myöskin, että iso osa kaupoistakin klousataan itse asiassa jo tuossa vuoropuheluvaiheessa, eikä suinkaan vasta siinä laatutapaamisessa tai kenties sen jälkeen seuraavassa kohtaamisessa asiakkaan kanssa. Jos edelleen katsotte tuota kuvaa, niin siinä on keskellä tuo figuurihahmo, toi, tuo, toi henkilöhahmo, jossa, jonka päällä lukee muut päätöksentekijät. Joku teistä ehkä miettii, että eikö ton kuuluisi olla myös jo huomioitu ennen sitä laatutapaamista. Ja ihan totta, kyllä meilläkin on ajatus siitä, että kyllä varmasti sinällään pitää. Nyt tietysti todellisuus on se. Että on aika iso ero siitä, että puhutaanko me niin kuin, niin kuin B2C-kaupasta ja yksittäisen niin kuin asiakkaan tapaamisesta kenties, vai ehkä isosta B2B-myyntitekemisestä, jossa saattaa olla niin, että asiakkaan puolesta keskimäärin 5,4 päättäjää, jotka istuu kenties niin kuin hyvinkin fyysisesti eri paikoissa, jopa niin kuin maailmanlaajuisesti. niin ei tietenkään ole niin itsestäänselvää, että ne saadaan kaikki samaan aikaan samaan, samaan kohtaamiseen. Jolloin siis tavallaan tietysti joudutaan vaikuttaa monessakin eri kohdassa. Mutta se, mitä yritän siis tiivitettyä tässä kohtaa, Sanoa on se asia, että jokaisen neidenkin kovan jäbän ja kimman, jotka on elänyt sitä maailmaa, että mennään ja katsotaan ja tehdään, niin pitää viimeistään tässä vaiheessa herätä sille tosiasialle, että meillä ei ole varaa hukata hyviä liidejä siihen, että me mennään huonosti valmistautuen ja että me emme ole ottaneet asiakasta mukaan siihen valmistautumiseen, eli vuoropuheluun. Jopa jotkut on vienyt tämän niin pitkälle, johtaa tämä on miettimisen arvoinen asia, että jos asiakas ei lähde vuoropuheluun mukaan, ja minä myyjänä mietin, että okei, odotettavissa on tämmöinen ja tämmöinen vääntö, ja kaupan arvo kenties tulee olemaan jotain, ja onko sillä mitään referenssi tai muuta lisäarvoa. Mä kysyn itseltäni, panostanko mä siihen edes, kannattaako mun edes ylipäänsä lähteä jos asiakas ei osata minkäänlaista mielenkiintoa asiaan. Se on tietenkin aika kovaa puhetta, kun näin sanotaan, mutta jossain kohtaa se voi olla erittäinkin perusteltua. Ja taas parhaat kokemukset tulee sitä puolella, että asiakas on sitoutunut ja toden totta parhaimmillaan jo kauppoja siinä kohdassa. Suosittelen huolehtimaan, siis omalta kohdalta tietysti, mutta myös edustamasi organisaation näkökulmasta se, että miten meillä on huolehdittu siitä, että tämä valmistautuminen ja vuoropuheluasia on viety käytäntöön. Jos olette rehellisiä itselle, niin epäilen, että monella moni ehkä tunnistaa siinä vielä mahdollisuuksia parantaa tekemistä, ja ehkä paljonkin. Tämä liittyy osittain myös siihen äsken mainittuun kylmäsoittamisasiaan, että jos me hapuillaan jatkuvasti vaan tavallaan vähän pimeässä ja kokeillaan niin kuin mahdollisimman paljon, niin tulokset ei todennäköisesti ole niin hyviä kuin, että jos me ollaan profiloitu asiakas, johon me panostetaan, asiakas on lähtenyt vuoropuheluun mukaan, me toimitaan niissä kanavissa, missä asiakas haluaa toimia, parhaimmillaan myös niin kuin ajankohtaan sitomatta, ja sen jälkeen kaiket, kaikki ne kohtaamiset aina siihen face-to-face-tapaamiseen asti, jos sellainen järjestetään, ne on mahdollisimman laadukkaita. Silloin me voidaan Sanoa, että meidän myyntiprosessi on siinä asennossa, kun sen pitää olla tänä päivänä vastaamaan tätä asiakaskäyttäytymisen muutosta. Tuota, tämän taustalla tietysti on tämä ajatus, ja monessa kohtaa esitetään erilaisia malleja siitä, että miten me nyt sitten tunnistetaan se asiakas, johon meidän kannattaa satsata, ja millä me varmistetaan, että me saadaan siitä kaikki mahdolliset tehot irti. Ja nyt tietenkin on olemassa todellakin paljon teknologiaa, kuulemme näistä asioista kohta vähän tarkemminkin vielä, että miten me valmistetaan niin, että kun se asiakas tulee tavallaan tuohon meidän putkeen, jolloin se alun perin on tietenkin tämmöinen tuntematon suspekti, että se siellä, me ei vielä tiedetä siitä paljon. Sitten me pikkuhiljaa, jos meillä on käytössämme siihen tänä päivänä asiaan kuuluvat välineet ja teknologia, me tunnistetaan ja ikään kuin pystytään seuraamaan sen asiakkaan kuumuusaste jolloin me pikkuhiljaa nähdään, että okei, se tulee tuossa meidän putkessa tai tunnelissa, siirtyy siitä suspektista tuohon prospektiin, ja me yhä paremmin tunnistetaan se. Ja nyt, kun meillä on sitten systeemit sitä myöten valmiina, niin me voidaan sitä kuumuusastetta myöskin vähän mitata. Ja nyt sitten jossain kohdassa, riippuen nyt taas organisaation koosta ja siitä, että miten, miten iso numero tästä kannattaa tehdä, niin riippuen siitä, niin nyt ne tulee niitä, niitä prospekteja sitten myyjille. Jopa niin, että ne saattaa ohjautua sen mukaisesti, että tietyn kuumuusasteen ja tiettyä kiinnostusta osoittavan asiakkaan ohjautuu tietylle myyjälle. Parhaimmillaan niin, puhutaan jo sellaisista asioista, jossa paitsi se myyjän kenties niin kuin erityisosaamisalueet, niin myöskin yhteinen arvopohja sen asiakkaan kanssa kohtaa mahdollisimman hyvin. Jolloin tietysti todennäköisyys niin suotuisalle lopputulemalle isolle kaupalle on ehkä kaikkein paras. Et näin pitkälle näitäkin on jo viety. Tässäkin on olemassa tosiaan tutkimusta jo siitä, että yksi ihan merkittävä osa asiakkaan päätöksenteko kriteereitä, näiden perinteisten lisäksi on se, että mun siis asiakkaan ja myyjäyrityksen yrityksen ja aina jopa yksittäisen myyjän arvopohjat kohtaa toisensa. Aika pitkälle. Eihän tämmöisistä asioista on vielä myynnin, myynnin yhteydessä vähän aikaan puhuttu yhtään mitään. Saatikkaan, että niitä olisi pystytty jollain lailla mittaamaan, että miten, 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 miten niihin pystyy kenties vaikuttamaan. Mutta näin pitkälle ollaan jo menossa ja menty monessa kohtaa. Tulee mieleeni vielä esimerkkejä toimialoista, jossa ollaan jo siinä tilanteessa. Täälläkin on edustajia esimerkiksi lääketeollisuudesta, tuttuja ihmisiä, kasvoja yleisön joukossa. Et on jo vähän aikaa ollut se tilanne että myyjä, jos käytän yleisnimitystä myyjä, ei pääse enää edes asiakkaan luokse, esimerkiksi siis lääketelys vaikkapa sen lääkärin puheelle. Et ei on kielletty. Eikä se johdu siis ollenkaan pelkästään siitä, että on epäilyksiä siitä, että vaikutetaan jotenkin epäeettisesti päätöksentekoon tai siitä, vaan se liittyy ihan yksinkertaisesti siihen kylmään faktaan, että ei ole koettu, että sen myyjän käynnistä on niin paljon hyötyä, että siihen kannattaa käyttää tämän kyseisen asiakkaan, tässä tapauksessa lääkärin tai hoitajan, tuota, kallista työaikaa. Se on kova fakta, kuulkaa. Siinä on aika monen miettiminen, että miten tämä asia sitten hoidetaan, jos me emme pääse vaikuttamaan enää siihen asiakkaaseen perinteisellä tavalla. Muitakin esimerkkejä tietysti hakemattakin löytyy toimialoista jopa ihan yrityksiin asti, mitkä ovat ollut todella isoissa vaikeuksissa sen jälkeen, kun on tämmöiset muutokset yhtäkkiä, ja siis ne yhtäkkiä, jos ne tapahtuu muutamassa vuodessa, niin ei ole pystyttykään vastaamaan. Eli sen takia nyt tietysti tässä samalla tulevia puheenvuoroja pohjustaen, niin kehotan harkitsemaan ja miettimään ihan oikeasti, myös jos edustat pienempää yritystä, ehkä jopa ihan startuppiin asti, niin että miten minä tunnistan ne asiakkaani, Puhun siis tästä profiloinnista, joihin mun oikeasti kannattaa satsata. Koska jos jyvittää jos kaikki kustannukset ihan työaikaa myöten, niin todennäköisempää on, että tuo lopputulos on parempi, jos olet aikaisessa vaiheessa pystynyt tunnistamaan ne asiakkuudet, joihin mun kannattaa oikeasti satsata. Koska silloin ne asiakkaat on jo tuossa kuumuusasteessaan siis edennyt niin pitkälle, että ne alkaa olemaan jo niin kuin va, niin kuin kaupan päätöstä vaille valmiita ostamaan. Ja kun me oikealla hetkellä tunnistetaan se, niin todennäköisyys kaupalle on paras. Muutama sana sitten vielä periaatteessa siitä tilanteesta, että jos me ollaan edetty niin pitkälle, että me nyt me ikään kuin sitten kohdataan se asiakas. Olkoon nyt sitten vaikka niin kuin, ö, ihan tapaamisen kasvotusten asiakkaan. Olemme siis pohjustaneet asiaa parhassa tapauksessa hyvin käyneet vuoropuhelua, saaneet asiakkaalta jo tietoa, asiakas on ohjattu hakemaan lisätietoja blogeista, lähetetty hänelle materiaaleja, ehkä kyselyitä, mitä kaikkea meillä on ollut käytettävissä, jolla me olemme sitouttaneet hänet jo ennen sitä varsinaista tapaamista. Niin sitten siinä itse tapaamisella, niin tarkkana, hirveän moni myyjä, kun kuulee sanan tarvekartotus, oikein perinteinen tämmöinen myynti, niin eikö niin? Kaikki on aina tarvekartoituksesta. Joo, me tiedetään, me osataan kyllä se. Juu, juu, Meillä on oikein hienot patteristotkin sitä varten. Mutta se, että pitää myös haastaa itseänsä tässä asiassa. Mikä on loppujen lopuksi tarvekartoitusta sanan varsinaisessa merkityksessä? Nimittäin. Hirveän moni myyjä jälleen tässä kohdassa, luulee tekevänsä hyvää tarvekartoitusta, ja siis pyrkimys on ihan vilpitön, mutta itse asiassa hän pyöriikin tuolla tilannekartoituksen tasolla. Hirveän usein, kun tätä siis toinen totta niin kuin läheltä havainnoitsee ja, ja yhdessä myyjien kanssa käy, ja käy keskustelua ja on yhteistä tapaamisilla, niin huomaakin, että me puhutaan sen asiakkaan nykyhetkestä korostuneesti, olemassa olevasta tilanteesta ja pahimmillaan, saako sanoa, haetaan vaan ikään kuin kilpailevaa ratkaisua sille olemassa olevalle palvelulle tai, tai tuota ratkaisulle. Jolloin se hyvin herkästi tietenkin ohjaa, niin kuin jokainen ymmärtää, niin puhtaasti hintakilpailu. Mutta se varsinainen tarvekartoitus siis, jos nyt tätä sanaa niin kun itse vielä perustelee hiukan, se on itse asiassa siitä paljon pitemmälle ja ehkä vielä niin kun eteenpäin katsova asia, eli enemmän tulevaisuuteen, eli voimakkaasti siitä nykyhetkestä vielä niin kun eteenpäin. Ja se varsinainen ero siihen tilannekartotuksen ja tulevan ikään kuin optimaalisen tilanteen välillä, se on sitä tarpeen selvittämistä. Jos me vielä yritetään hiukan konkretisoida tätä asiaa, tarkoittaa siis sitä, että joskushan on maailman simppelin asia, jos asiakas on selvästi indikoinut, että hän tarvitsee jonkun vaikka laitteen. Niin kysymys kai kuuluu siitä, että pystytäänkö me löytämään sille asiakkaalle sopiva oikea laite, joka palvelee häntä ja niin edelleen, ja sitten se saatavuus ja muuta, ja selkeä tehdään päätös ja ostetaan se. Helppoa, jos, jos kaikki menee hyvin. Mutta se, että osa asiakkaan tarpeistahan on näitä tunnistamattomia tarpeita. Ja hyvä myyjä, ja edelleen mä mielellään käytän termiä itseään kunnioittava myyjä, koska se on myös käyntikortti on se, että enhän minä tyydy, Hakee sille asiakkaalle vaan sitä ikään kuin perusratkaisua, siis pahimmillaan kilpailevaa ratkaisua olemassa olevaan tilanteeseen. Vaan mähän yritän löytää sille olennaisesti paremman ratkaisun, joka parantaa sen asiakkaan tilannetta, ja mielelläni myös autan sitä asiakasta siinä omassa tilanteessa. Silloin mä voitan sen asiakkaan luottamuksen, ja silloin mä oon vahvoilla. Älkää siis tyytykö tuohon tilannekartotuksen tasolle. Haastakaa itsenne, haastakaa asiakkaanne ja sitä kautta pääsette löytämään sille asiakkaalle laajemman ja häntä paremmin palvelevan ratkaisun. Täällä on ainakin Twitterissä, kun on seurannut, on tullut paljon kysymyksiä siitä, että kannattaako tavata edes sitten asiakasta, joka ei lähde vuoropuheluun. Suora vastaus, jos pystyn semmoisen lyhyen antamaan, niin tänä päivänä melkein sanoit, että ehkä ei. Ehkä ei, ja nyt se ehkä on tietenkin siinä se kohta, että tietenkin jos me ruvetaan koko ajan karsimaan ja raakkaamaan kaikki asiakkaat, ei toi ei ole kiinnostava, toi ei tunnu lähtevän tähän, niin tietysti aika nopeasti voi olla aika hiljasta. Mutta jos meillä on siis tavallaan varaa siihen, niin jos me tunnistetaan ne asiakkaat, niin kyllä mä kysyn esimerkiksi, kyllähän mä kysyn itseltäni, lähdenkö minä esimerkiksi ajamaan vaikka 200 kilometrin päähän tapaamaan face to -face asiakasta, joka tietenkin tapaaminen, vaikka se olisi tunnin tapaaminen, joka vie multa helposti totta kai puolipäivää käytännössä koko työpäivän matkustamiseen en näin. Toki voin yrittää sopia jotain siihen ympärilleen näin. Mutta käytännössä vie multa työpäivää. Niin kyllähän mä kysyn itseltäni, että kannattaako se vai onko mulla niin tehokkaampi tapa hoitaa se asia jotain muuta kanavaa pitkin. Mitkä asiat on niin kun, <coughs>, tavallaan siinä ennakkovalmistautumisessa tärkeitä Joo. sen vuoropuhelun aloittamisen näkökulmasta? Hyvä kysymys jälleen. Mä vastaan sillä mallilla, mitä mä itse mielelläni hyödynnän käytännössä. Eikö ne ole aina kiva puhua itsestänsä? Mä todennäköisesti otan jonkun kontaktin siihen asiakkaaseen ensin, joka kontakti voi tietenkin tulla myös asiakkaan puolelta. Se on niin kuin step 1. Sen jälkeen multa yleensä lähtee joku kysely sille asiakkaalle. Voi olla ihan yksinkertainen sähköposti, jossa on muutama ranskalainen viiva, johon mä sitä asiakasta pyydän vastaamaan etukäteen. Selvittääkseni itselleni tärkeitä asioita. Jos se on, Isompi business meeting, mutta lähtee virallisempi agenda myös tulevalle tapaamiselle. Ja kenties vielä ennen sitä varsinaista tapaamista sitten ehkä vielä joku tekstiviestimuistutus tai joku muu siinä, siinä vielä ennen sitä varsinaista tapaamista edellisenä iltana. Et siinä on itse asiassa aika monta pointtia aika nopeasti, jotka sitouttaa sitä asiakasta, joilla mä myös mittaan siis sitä asiakkaan sitoutumista. Ja itse asiassa toi ei vie muut loppujen lopuksi kovin paljon, varsinkin jos osa tuosta on automatisoitu. Ja se on mulle myyjänä vaivatonta. Moni ajattelee tämän nimittäin niin, että siinä on hirveä lisävaiva myyjälle, mutta itse asiassa ei. Mä itse asiassa säästän paljon aikaa, kun se itse tapaaminen on paljon tehokkaampi. Tuossa aikaisemmin otettiin vähän kantaa, että arvomaalimo yhteen sovittamisesta. Niin miten sä näet myyjän ja asiakkaan niin kuin suhteen, ja kun aika paljon kuitenkin niin B2B-puolella niin suhteella ratsasetaan, niin mikä sen merkitys on niin kuin nykyaikana? Se me, me, joo, kiehtova kysymys kertakaikin. Siinä on se yhden niin kuin seminaari aihe jo melkein itsessään. Tuota, se suhdetoiminta ei ole hävinnyt mihinkään. Mä olen ihan samaa mieltä. Edelleen verkostoitumisella, edelleen ihan henkilötason niin kuin tuntemisella on merkitystä, mutta sitten taas toisaalta asiakaskäyttäytyminen se muutos on osittain mennyt myös siihen, että nythän meillä on paljon bisneksiä ja toimijoita, jotka ihan tietoisesti myös esimerkiksi vaihtaa ostajia, etteivät ne myyjäorganisaation henkilöt pääse ikään kuin liian lähelle, jotta säilytetään tietynlainen objektiivisuus ja ehkä sitä kautta myös niin kuin ostajan valta. Meillä on myös tästä puolesta esimerkkejä. Tämäkin muuttuu kovaa vauhtia. Eli mä ehkä minä vastauksen tiivistyksen ajattelen näin, että totta kai sillä arvo, pohjalla viime kädessä ja sillä, niin kuin, että meillä synkkaa asiakkaan kanssa, jopa ihan henkilökohtaisesti, sillä on merkitystä. Mutta enne, sitä ennen tulee se kaikki tekeminen. Omasta puolestani kiitos kaikille. Kiitos.